Tervetuloa Suomen Pankin euro- ja talousjulkaisun tiedotustilaisuuteen. Suomen Pankki julkaisee kerran vuodessa arvion Suomen rahoitusjärjestelmän vakaudesta, ja nyt julkaistu raportti käsittelee Suomessa kotitalouksien velkaantuneisuutta ja asuntomarkkinoiden tilannetta. Katsoo myös hiukan vakuutussektoria ja sitten maksu- ja selvitysjärjestelmien tilannetta. Tämä vakausraportti on nyt ensimmäistä kertaa julkaistu verkkojulkaisuna osoitteessa eurojatalous.fi. Nyt meillä on täällä johtokunnan varapuheenjohtaja Pentti Hakkarainen, joka vastaa julkaisun valmistelusta ja esittelee teille tämän julkaisun keskeiset tulemat. Ja sen jälkeen teillä on mahdollisuus esittää sitten Pentti Hakkaraiselle kysymyksiä. Tervetuloa. Tänään todellakin esitellään vakausarvio, joka tarkastelee rahoitusjärjestelmien vakautta, uhkaavia riskejä ja toisaalta sitten antaa toimenpidesuosituksia. Ja kuten Jenni Hellström sanoi, vakausarviota on uudistettu. Se julkaistaan verkkosivuilla, koostuu pääkirjoituksesta ja artikkeleista, ja jatkossa sitä tullaan ajantasaistamaan pitkin vuotta, jolloin se on paremmin kaikkien teidän käytettävissä. Päälöydökset, pääasiat tässä vakausarviossa ovat ne, että rahoitusmarkkinamme toiminta on vakaata. Kuitenkin siellä pankkisektorin keskittyneisyys, asuntovelan kasautuminen harvoille ja matalien korkojen ympäristö altistavat rahoitusjärjestelmää erinäköisille häiriöille ja ongelmille. Ja kun marginaalit ovat tänä aikana leventyneet, niin se herättää myös kysymyksen, että onko kilpailu vähentynyt. Minä tulen kaikkiin näihin asioihin tarkemmin esityksessäni ja lähdetään tähän sisältöön. Ensimmäisenä voi todeta, että aiemmista kriiseistä on opittu ja viranomaiset ovat paremmin varustautuneet erinäköisiin rahoitusmarkkinoiden häiriöihin ja huomattavasti paremmin kuin ennen finanssikriisiä. Finanssisääntelyä ja valvontaa on vahvistettu monella rintamalla. Hyvin paljon on tämmöisiä globaaleja hankkeita, jotka on G20-maiden piirissä lähteneet liikkeelle, ja Financial Stability Board on niitä edelleen sitten Baselin pankkivalvontakomitean kanssa vienyt eteenpäin, ja niitä on toteutettu eri puolilla maailmaa. Eli kysymys on globaalista sääntelystä, joka on tullut myös Eurooppaan ja Suomeen täytäntöön pantavaksi. Ja tässä kaikkein suurin muutos meidän rahoitusmarkkinoiden näkökulmasta on tietysti pankkiunioni, yhteinen pankkivalvonta, yhteinen kriisinratkaisu ja yhteiset säännöt. Finanssikriisin torjumiseksi finanssipolitiikan ja rahapolitiikan lisäksi on tullut kokonaan uusi erillinen talouspolitiikan lohko, makrovakauspolitiikka, ja siinä on kehitetty niin sanottuja makrovakausvälineitä. Nämä makrovakausvälineet ovat muun muassa muuttuva lisäpääomavaatimus, puhutaan tämmöisestä vastasyklisestä pääomavaatimuksesta, systeemisesti merkittäville pankeille asetettavat lisäpääomavaatimukset. Kun maassa toimii tai rahoitusmarkkinoilla toimii merkittävä pankki, niin sille voidaan asettaa lisäpääomavaatimus. Ja sen lisäksi lainakatto ja muita asuntoluoton antoon vaikuttavia välineitä. Vaikka finanssikriisin häiriöt ovat asteittain väistyneet ja näitä välineitä on paremmin viranomaisten käytettävissä, nykyisessä poikkeuksellisessa toimintaympäristössä on arvaamattomia riskejä. Olemme tilanteessa, jota aiemmin ei ole koettu, ja kuten sanonta on, tuntemattomilla vesillä. Näistä uusista riskeistä vakausarviossa on pari artikkelia. Johanna
Honkanen ja Kimmo Koskinen tarkastelevat pankkitoiminnan rakennemuutosta, miten se on avannut tilaa varjopankkitoiminnalle. Ja sitten Eero Tölön artikkeli pankkikriisin palovaroittimista. Ja nämä kuvaavat myös tilannetta, miten sitä voidaan analysoida ja kiinnittää huomiota. Teillä on ehkä kysymys, että mikä tämä poikkeuksellinen tilanne on ja mitkä tekijät ovat tuoneet meidät tähän. Ja voi todeta, että Suomeen välittyvät ne tekijät, jotka ovat kansainvälisillä rahoitusmarkkinoilla, runsas likviditeetti, pitkään matalina pysyneet korot ja varallisuushintoihin liittyvät mahdolliset nousut ja laskut. Korkojen mataluus sinänsä on sopusoinnussa sen Suomen talouden vaikean tilanteen kanssa ja miksei Euroopan talouden toipumisen näkökulmasta, mutta kuten Taipalus Koskinen liiteartikkelissa kirjoitetaan, matalat korot elvyttävät, mutta voivat myös luoda riskejä. Ja toinen artikkeli tässä vakausarviossa on Esalan, Mäkifrantin ja Taipaluksen liiteartikkeli, jossa esitetään skenaariolaskelmia siitä, kuinka kansainvälisten rahoitusmarkkinoiden ylikuumeneminen ja myöhempi mahdollinen romahtaminen vaikuttaisi pahimmillaan Suomeen ja Suomen rahoitusmarkkinoille. Rahoitusjärjestelmän, rahoitusmarkkinoiden luotettava ja tehokas toiminta on välttämätöntä talouden tasapainoiselle kehitykselle ja terve kilpailu myös siellä varmistaa sen välittymisen sitten kaikille asiakkaille. Ja Suomen rahoitusmarkkinoita tässä vakausarviossa tarkastellaan koko järjestelmän kannalta, kuten Jenni Hellström sanoi, pankkijärjestelmää ensin ja sitten vakuutussektoria ja sen jälkeen infraa, niitä järjestelmiä, jotka ovat näiden eri sektoreiden taustalla ja huolehtivat sitten maksujen ja arvopaperiselvitysten hoitumisesta. Mennään pankkijärjestelmään ja Suomen pankkisektori on kannattava ja vakavarainen, itse asiassa parantanut molempia ja vaikeassa toimintaympäristössä, jossa talouskasvu on hidasta ja investoinnit ja luoton kysyntä vähäistä. Suomen pankkisektori on kuitenkin rakenteellisesti haavoittuva, koska se ensinnäkin kuuluu Euroopan keskittyneimpiin. Toiseksi se on riippuvainen kansainvälisiltä markkinoilta hankittavasta rahoituksesta. Ja kolmanneksi on liiketoiminnallisesti, omistuksellisesti ja konsernin rakenteiden kautta yli maiden rajojen kytkeytynyt. Suomalaisilla pankeilla, vähän niin kuin pohjoismaisilla pankeilla, on myös paljon saamisia asuntoluotoissa, ja se on tällainen rakenteellinen seikka. Kun pankit ovat, tai pankkisektori on keskittynyt ja keskittyvät tiettyihin tuotteisiin, niin silloin totta kai se on häiriöherkempi ja häiriöt voivat olla vakavampia kuin hajautuneessa järjestelmässä. Tästä keskittyneisyydestä, mikä meidän markkinoilla on, tässä kuviossa esitetään maan 5 suurimman luottolaitoksen yhteenlaskettujen taseiden osuus koko maan luottolaitossektorin taseesta. Ja tällä mittarilla Suomi on 4. keskittynein pankkisektori Euroopan maista. Vakausarviossa sivulla 34 siellä kuvataan tätä keskittyneisyyttä semmoisella Herfindahl-indeksillä, joka on hiukan teoreettisempi, mutta ehkä paremmin kuvaa sitä keskittyneisyyttä ja hyvin yleisesti käytetty. Ja sillä arvioituna Suomen pankkisektori on kaikkein keskittynein Euroopassa. Ja tämä on syytä niin kuin huomioida rakenteellisena seikkana. Asuntoluoton antaa on pankeille keskeinen liiketoiminta, niin meillä se on meidän pankkien lainanannosta
suuri osuus ja yksi Euroopan suurimmista, tässä kuviossa kolmanneksi suurin. Ja näin ollen liiallisen velkaantumisen seuraukset ja riskit kohdistuvat myös pankkeihin, joiden luotonannosta tämä osa on suuri. Tämä on analyysi näistä rakenteellisista seikoista, ja vakausarvio tarkastelee myös pankkien toimintaa, liiketoimintaa ja siihen liittyviä seikkoja. Ja ensimmäisenä yritysrahoituksesta muutama havainto. Toimiva yritysrahoitus on tietysti keskeinen liiketoiminta myös pankeille, ja pankkien rooli siinä on Suomessa merkittävä, itse asiassa entisestään kasvanut. Havaintojen mukaan PK-yritysten rahoituksen saatavuus on hieman vaikeutunut. Sen sijaan suurten yritysten rahoitustilanne näyttäisi helpottuneen. Tilannetta kuvaa Pertti Pylkkösen artikkeli Pankkien osuus yritysrahoituksessa kasvanut Suomessa. Se löytyy sieltä arviosta. Säännönmukaisesti tehdyt selvitykset yritysrahoituksesta ja sen toimivuudesta niin kertovat, että pankkien nykyinen tila tai luotonantokyky eivät sinänsä ole esteinä rahoituksen saatavuudelle. Pankkien vakavaraisuus on hyvä ja luotonannolle on tilaa. Kilpailun kannalta on huono tilanne, jos yrityksellä on harvoja rahoitusvaihtoehtoja, ja tätä voi tarkastella muun muassa yritysluottojen korkomarginaaleja arvioiden, ja ne ovat Suomessa leventyneet. Siihen voi olla monia syitä. Yksi on pankkisääntely. Pankkisääntelyn kiristyminen voi selittää osan siitä, mutta selvitysten mukaan vain pienen osan. Ja tästä on erillisartikkeli Haajanen, Putkuri, Vauhkonen tehneet, jossa kerrotaan, että sääntelyn kiristymisellä vain pieni vaikutus lainamarginaaleihin. Ja toinen voi olla se, että kun lainamarginaalit ovat leventyneet heikon tai vaimean luoton kysynnän aikana, niin se voi olla signaali kilpailun vähentymisestä. Ja kysymys silloin kuuluu, että onko yritysrahoituksessa liian vähän toimijoita. Yritysrahoituksesta mennään sitten asuntoluotonantoon ja tarkastellaan sitä. Asuntoluotonanto toimii. Se on kasvanut tasaisesti, tasaantunut tosin viime vuosina. Ja kansainvälisesti vertaillen ei millään tavalla niin kuin poikkeuksellisen korkealla tasolla. Mutta niin kuin sanottu, tasaisesti Suomessa kasvanut. Sitten 2000-luvun alun lainamäärä on nimellismääränä nelinkertaistunut ja suhteessa BKT:hen tuplaantunut, siis tämmöinen velkaantuneisuus, asuntovelkaantuneisuus tuplaantunut. Ja tämä velkataakka jää harvojen harteille. Kymmenes osa kotitalouksista vastaa yli puolesta asuntoveloista. Ja Anna Putkurin artikkeli, niin kotitalouksien velka, kuinka paljon on liikaa, artikkeli kertoo tästä sitten tarkemmin sitä sisältöä, miten tätä voi lähestyä. Toinen Anna Putkurin artikkeli vakausarviossa on Yksi maa, monet asuntomarkkinat, joka kertoo sen, että velkaantuminen ja asuntojen hintojen kehitys ovat alueellisesti eriytyneitä. Tässä nyt itse kukin meistä voi katsoa tässä kuvassa, että minne kotipaikka sijoittuu ja miten eri Suomen kunnat sijoittuu asuntolainamäärien mukaan. Tyypillisessä kunnassa asuntovelkaisella kotitalouksella on asuntolainaa noin 71 000 kotitaloutta kohti,
Ja tässä nyt kuvataan niitä, missä on suurempia ja pienempiä velkamääriä kunnittain. Kasvukeskusten asukkailla on enemmän asuntovelkaa myös tuloihinsa nähden, ei pelkästään näin niin kuin absoluuttisesti, mutta myös tuloihinsa nähden. Ja näin ollen näiden kotitalouksien haavoittuvuutta, korkojen nousu, talouden negatiiviset yllätykset rasittavat enemmän. Velkojen tavoin asuntohinnat ovat alueellisesti eriytyneet ja vastaavasti tässä voi sitten katsoa sitä, miten keskimääräinen asuntovelka on asuntovelallista kohti. Siinä pistekuviossa Suomen kuntia tarkastellaan samalla värityksellä, joka oli äsken, ja tuolla aivan niin kuin äärimmäisessä vasemmassa alareunassa on ne kunnat, joissa on vähemmän velkaa, ja toisaalta tässä pystyakselilla näkyy se asuntovelan määrä, ja vaaka-akselilla näkyy se keskimääräinen neliökauppahinta, joka tässä kuvataan. Ja kasvukeskuksissa asuntojen hinnat on selvästi korkeammat, asuntovelkaantuminen myös korkeampaa, ja tämä on merkityksellinen rahoitusvakauden kannalta. Nämä on toisiaan vahvistavia seikkoja, ja ne korostavat kotitalouksien riittävän lainanhoitokyvyn merkitystä ja pitkällä aikavälillä. Usein kysytään, että eikö matalien korkojen aikana nyt lainanhoitokulut ole myös selvästi alemmat, ja se on totta. Kuitenkin lainaajat ovat 20 vuotta ja päälle, jolloin sinä aikana voi tapahtua sekä oman talouden tilanteessa että koroissa muutoksia. Ja usein finanssikriisien taustalla on juuri tämä yhdistelmä, jossa asuntojen rahoitus ja asuntojen hintakehitys, niiden suhde sitten tekee sen kuplan ylilyönnin, joka sitten purkautuu eri muodoissaan. Nyt on käyty läpi pankkisektorin analyysi, ja mennään vakuutussektoriin, ja vakuutussektorista voi todeta sen, että siellä kannattavuus ja vakavaraisuus ovat hyvät. Hidas talouskasvu, matalat korot heikentävät vakuutusyhtiöiden sijoitustuottoja ja kasvattavat vastuita. Vakuutusyhtiöiden suuri rooli, merkittävä rooli sijoittajina voi aiheuttaa markkinahäiriöitä, etenkin tilanteissa, joissa ne saattavat joutua turvautumaan myynteihin, jopa pakkomyynteihin. Ja tässä vakausarviossa on mukana Eero Savolaisen artikkeli Vakuutusyhtiöt suursijoittajina, mahdollinen järjestelmä riskin lähde. Ja kaikki tämä rahoitusjärjestelmä, vakuutussektori mukaan lukien, nojaa infraan, joka infrarahoitusmarkkinoiden toiminnan tämä koko putkisto. Sitä tarkastellaan myös, ja siinä johtopäätös on, että se on toiminut luotettavasti, tehokkaasti. Siellä merkittävä muutos on sähköistyminen, digitalisoituminen, joka on parantanut sijoituspalveluiden tarjontaa ja saatavuutta, toisaalta tuonut sen myös jonkun verran herkemmäksi häiriöille. Digitalisoituminen sellaisenaan on erityisesti finanssialan yrityksissä hyödynnetty, ja ne on kasvattaneet tuottavuutta ja kannattavuutta, tuoneet myös uusia tuotteita ja toimintatapoja. Se riski, joka tähän liittyy, niin on nähty kyberhyökkäysten uhkana, ja siellä voidaan tavoitella myös huomattavasti vakavampia ja pitkäkestoisempia häiriöitä kuin mitä toistaiseksi on nähty. Toinen seikka tähän putkistoon, infraan liittyen, on se, että se on siirtynyt suurelta osin kansainvälisille yhteisöille ja ulkomaille, mikä on tehnyt meidän markkinoiden toiminnan ulkomaisista palvelujen tarjoajista riippuvaiseksi. Ne ovat toimineet kyllä luotettavasti, mutta kuitenkin meidän tulee huolehtia riittävistä kansallisista varajärjestelyistä siltä varalta, että siellä syntyy häiriöitä ja kansainväliset palvelut eivät ole käytettävissä.
Hyvät naiset ja herrat, mennään johtopäätöksiin, ja kova ydin tämmöisessä vakausarviossa ja analyysissä on tietysti se, että tarkastellaan rahoitusmarkkinaa kokonaisuutena eri näitä lohkoja, ja siinä pitäydytään sen keskeisin johtopäätös on, että rahoitusmarkkinoiden toiminta on luotettavaa ja tehokasta, ja semmoista ylikuumenemisen vaaraa siellä ei tässä taloustilanteessa ole. Siitä huolimatta on kolme asiaa, erityisesti sellaista, joita tulevaisuudessa pitää huomioida ja erityisesti valvoa. Ensimmäinen on asuntoluotonanto, joka, niin kuin sanoin, on tasaantunut, mutta velkaantuminen on korkealla tasolla ja sitä on jatkossa pystyttävä tarvittaessa jarruttamaan. On tärkeää, etteivät asuntoluotot tule liian suuriksi suhteessa kotitalouden velanhoitokykyyn, ja sen johdosta Suomessakin pitäisi harkita välineitä, joilla voidaan asettaa rajoituksia asuntoluottojen enimmäiskoolle, enimmäishoitokuluille suhteessa tuloihin, tämmöisiä debt to income tai debt service on olemassa, ja ne ovat järkeviä ja täydentävät sitten sitä valikoimaa, joka viranomaisilla näiden liiallisuuksien hoitamiseen tulee olla käytössä. Yksi asia, josta ajattelin mainita tässä yhteydessä, on se, että kotitaloudet ovat viime aikoina käyttäneet hyväkseen pankkien tarjoamaa mahdollisuutta asuntolainojen lyhennysvapaisiin, ja tapauskohtaisesti tällaisen jouston käyttäminen voi olla perusteltua. Lyhennysvapaiden käyttö kuitenkin kasvattaa kotitaloussektorin velkataakkaa ja haavoittuvuutta, ja tämä on se, joka on korkealla tasolla, tämä velkataakka ja kasautunut osittain. Ja lyhennysvapaiden käytön ei tule johtaa hyvien pitkien tai hyvin pitkien tai ikuisten täysin lyhentämättömien asuntolainojen yleistymiseen. Muiden maiden kokemukset tällaisista lainoista eivät ole houkuttelevia, ja semmoinen terve tapa taloudenpidossa lainojen takaisinmaksuun liittyen on kannatettava. Toinen asia on se, että pankkien hyvä kustannustehokkuus, niin se hyöty tulee asiakkaille ja taloudelle vain ja ainoastaan riittävän kilpailun kautta, ja sen takia riittävä kilpailu sitä tulee tukea. Toisaalta pankit, jotka ovat hyvässä kunnossa, niin niillä on kyky myös kilpailla. Tarvitaan monipuolisia palveluntarjoajia, rahoitusmahdollisuuksia markkinoille, ja erityisesti yritysrahoituksen puolella aloite pääomamarkkinaunionista on kannatettava. Ja kun näitä uusia toimintatapoja mahdollisesti sinne tulee, niin niihin on kiinnitettävä riittävästi huomioita. Kolmas on finanssialan toimijoiden oma häiriöiden ja tappioiden sietokyky, joka on ensiarvoisen tärkeää, ja siksi Suomen finanssisektorin vahvaa vakavaraisuutta on ylläpidettävä ja sitä on varmistettava. Viranomaisilla tulisi olla kansainvälisesti yhdenmukaiset keinot tämän varmistamiseksi sitten, että se on yhdenmukainen, ja valitettavasti tällä hetkellä näin ei ole. Suomessa verrattuna muihin Pohjoismaihin on merkittäviä eroja. Suomessa sääntely on kaikkein keveintä tällä hetkellä. Ja erot sääntelyssä, pienetkin erot sääntelyssä ovat haitallisia. Ne kannustavat niin sanottuun sääntelyarbitraasiin. Mennään sieltä, mistä aita on matalin, ja sen seuraukset voivat olla Suomen kannalta pahimmillaan haitallisia ja arvaamattomia. Finanssisääntely, joka on pitkälle perusteltua finanssikriisin opetusten pohjalta ja monesta muusta syystä tärkeää, niin siinä on
sen toimeenpanossa huomioitava suhteellisuusperiaate pieniin toimijoihin, joilla vakavaraisuus voi olla hyvää peruspankkitoimintaa, talletuksia, luottoja keskeisenä liiketoimintona, ei johdannaispositioita, ei riskipositioita, ei monimutkaisia tuotteita, niin niiden kohdalla sääntelyä ja vaatimuksia, raportointia tulisi voida soveltaa kevyemmin. Ja nämä kolme aluetta, kolme asiaa, kaikki pitäisi huolehtia jatkoon, vaikka niin kuin todettu, finanssimarkkinoiden toiminta on vakaata. Ennen kuin menen sitten kysymyksiin, teillä voi olla kysymyksiä, niin sallin, että esittelen tämän arvion tekijöitä. Tässä on paljon tekijöitä ja osastopäällikkö Kimmo Virolaisen johdolla arvio on tehty ja täällä on monet kirjoittajat paikalla. Ja jos on paikalla, niin voi heilauttaa kättä tai nousta seisomaan kummin vaan, mutta haluan esitellä myös sen takia, että kaikki he on teidän käytettävissä, mikäli teillä on kysymyksiä artikkeleihin liittyen. Täällä on Lauri Esala, Susanna Funkatsova, Jyrki Haajanen, Johanna Honkanen, Risto Koponen, Jenni Koskinen, Kimmo Koskinen, Otso Manninen, Petri Mäkifrantti, Hanna Putkuri, Pertti Pylkkönen, Eero Savolainen, Katja Taipalus, Jouni Timonen, Jukka Topi, Eero Tölö ja Jukka Vauhkonen. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt mennään kysymyksiin. Olkaa hyvät.